Ikaalisten Tarmon ja Haminan palloilijoiden välinen ottelu on päättynyt ja tällä kertaa pinnat matkaavat tuonne Haminan suuntaan. 1-0 päättyy tämä ottelu. Ensimmäinen jakso haminalaisille ja toinen jakso tasataan. Asettelussa joukkueiden pelijohtajat sekä ykköspalkitut. Lähdetään liikkeelle Haminan Riina Hallikaisesta. Siinä ensimmäisellä jaksolla saitte sitten aika hyvin palloa tonttiin niin sanotusti ja ratkesi ensimmäinen jakso. Miten noin lyhyesti näkisit sen, mihin tuo ensimmäinen jakso ratkesi? No oltiin räpyläs hyviä, että mun mielestä ulkopeli kesti ja sitten kyllä me saatiin ihan hyviä lyöntejä. Et onnistuttiin kyllä niinku sekä vaihoissa että kotiutuksissa. Se oli hyvä jakso. Toinen jakso sitten oli tiukka ja aivan tuossa loppumetrillä jännitettiin, että kuinka käy, mutta sieltä kuitenkin sitten 2 pistettä kairasitte mukaan matkaan. Joo, siis voitto on aina voitto ja ollaan nyt tuplalla, niin 5 pinnaa saatiin 2 pelistä. Et pitää olla tyytyväinen, että tietysti toi 1 pinna vähän harmittaa, mutta kyllä me ollaan ihan tyytyväisiä tähän. Mahtavaa. Kiitokset Riina Hallikainen. Kiitos. Sitten Tarmon ykköspalkittu Nella Alasulkava. Harmittavan lähelle jäi tuossa lopussa. Mistä se jäi kiinni tänään? No, ekan jakson jälkeen oli hyvä parannus meiltä, että oltiin vähän ulkopelissä huonoja ja ei sit saatu ihan sisäpeliä pyörimään. Toinen jakso nyt oli sitten paljon parempi jo, mutta en sitten ihan osaa sanoa, että mistä se viimeinen juoksu sitten jäi kiinni. Että hyvän lyönnin Jade löi, mutta ei tänään riittänyt. Se ei monesta sentistä varmastikaan kiinni ollut. Kyllä. Hyvä. Kiitokset Nella Alasulkava. Sitten siirrytään pelijohtoon. Haminan Jussi Toikka. Ensimmäinen jakso hieman selvempi, toinen tiukka. Miten vetäisit lyhyesti pelin yhteen? No jos lyhyesti ekasta jaksosta lähtee, niin siinä varmaan vähän saatiin alkuun joku juoksu ja sitten saatiin harhalla ja sitten taisi tulla ihan muutamat hyvät lyönnit siinä, missä saatiin sellainen varmaan aika turvallinen johto. Oli sitten tietysti helppo pelata sitä peliä, ettei ollut sellaista painetta siinä ja silleen aika niin selkeä jakso. Sitten me ollaan kumminkin ihan hyvin oltu tuossa ulkopelissä, niin ei siinä se kummempaa. Tuo toinen jakso oli tietysti aina tuohon viimeiseen vuoroon astikka niin suhteellisen hyvää tekemättä yksittäisiä paloja. Siellä jäi tekemättä, mistä olisi varmaan pitänyt tehdä se palo jo aikaisemmin. Ja sitten jos tiukka tilanne tuohon kotiin, mistä tuli sitten harhalla yksi lisää ja niin poispäin. Sitten tuli hyvällä lyönnin, mutta täytyy tietysti joku pelaaja nostaa tuosta, niin Pasi Pinja nyt pelasi toisen pelin tuo kopparina ja taisi polttaa tuossa Kauton ja tuossa lopussa vielä yhden pelaajan, niin täytyy nostaa, että oli kovat suoritukset, että pystyy noita paloja tekemään. Kyllä, juuri näin. Tuossa ihan Hallikainen sanoikin tosiaan, että tupla reissu täällä eilen Seinäjoella ja nyt sitten tähän Ikaalisiin, niin miten tyytyväinen kokonaisuutta viikonloppuun? No tietysti etukäteen ajattelin, että jos 5 pistettä saadaan 2 voittoa, niin pitää olla tosi tyytyväinen siihen ja se tietysti saatiin, mutta tietysti aina kun noin lähelle pääsee, niin sitten ehkä vähän enemmän niin jää harmittamaan, tavallaan vähän sitten tuli niin kuin, silleen harhalla tuli ja muuta, niin se on vähän tietysti huono, mutta pitää olla tosi tyytyväinen. Meillä on nuori joukkue ja tässä kasvetaan koko aikaa ja mennään eteenpäin. Kyllä, kiitoksia Jussi Toikka. Kiitos. Tarmon Olli-Pekka Sinkkonen. Tosiaan, kuten tässä on monen kerran todettu, lopussa päästiin lähelle, mutta ei aivan riittänyt. Mistä se tänään jäi kiinni? Kaveri oli kova tänään, ei siitä mihinkään pääse. Että kyllä me tuossa lopussa sitten näytettiin oma kovuutemme, että kyllä mekin osataan olla kovia, kun sille päälle satutaan. Että kyllä nyt oltiin lopussa sitten näytettiin, että kyllä me osataan, kun vaan saadaan tiettyjä asioita kuntoon joka välissä sisäpelin osalta varsinkin. Ja tuo toisen jakson ulkopelikin oli ihan ok tekemistä. Että pienestä jäi kyllä tänään kiikastamaan, että siellä haki Kaarikivi hyvän keskitakaisen syöksymällä ensin Pasorilta ja se olisi saattanut siihenkin ratketa jo se jakso ja sitten noin lähelle päästiin sitten lopulta, että pienestä kiinni. Joo, se jäi itsellä mainitsematta. Oli ihan ok haku. Oli se todella hyvä haku. Ja kun se oli sellainen menevä vielä. Kyllä, siihen nähtiin syöksykopin mallia. Se oli niin kuin 50-50 tilanne, että joko saa tai ei saa kiinni. Ja sai nyt tällä kertaa. Kyllä. Mitä täytyy ensi viikolle parantaa, jotta pinnoja sitten rupeaa taas karttumaan? No kyllä montakin eri asiaa, että kyllä niin tilannemäärä pitää katsoa ja sitten sovituusasioissa pysyminen, niin sitä meiltä vaaditaan koko ajan niin kuin enempi joukkueena. Että
kyllä meidän pitää pystyä niin kuin sovittuihin asioihin tuossa sisäpelistä, mitä sovitaan ennen peliä, että sitä se vaatii. Kohti ensi viikkoa ja uutta matoa koukkuun. Kiitokset, oli takaisin. Kyllä, kiitos. Kiitos.